Sanokaa, jos ette kuule, koska täällä on tosi hidas internet, niin mä vähän ehkä sitten odotan, että ääni alkaa kuulua, mutta katsotaan kuinka pärjäämme. Mä kuulinkin Joo. lisää selkeästi. Okei, no niin hyvä. Joo, mä yritin Kiitos. löytää parhaan paikan. Mä olen täällä ystävän kotona koiravahtina. Koira on täällä jossakin Okei. mun takana. Ja Onko mä olen pieni tai häntä. melko iso? Se on ihan iso. Mä en tiedä, Okei. näkyykö se tuolla. Se taitaa olla niin pimeä, kun se on ihan musta koira, niin Okei, hienoa. katsoks? Ehkä näkyy siinä. Joo. Se on ihan iso koira, mutta se on aika hyperaktiivinen ja tarvii paljon lenkkiä, ja me ollaan monta kertaa käyty ulkona, mutta Joo. isäntäväki Kiva, on että matkalla. sinä sait liikunta. Joo, se on tosi hyvä. Joo, täällä Lahdessa on tosi liukasta on tiellä, No. mutta sitten onko teidän kotipaikan lähellä, onko siellä myös kaikki Joo. sellainen 10 senttimetriä jäätä ja ei kiviä päällä? Joo. Täytyy Tosi olla hyvin likasta. varovainen. Joo. Joo. Eilen menemme Jätkäsaariin. Te oppilaat teitä lystelemään. Ai Joo. jaa, okei, Joo. joo. Ja paljon tai monta oppilaat on aina sato, like fell down. Ja. Kaatua, joo, he kaatuvat, Kaatu. joo. Joo, luisteletko sinä? Ei, minä en osaa. Joo, mites te muut? Oletteko kokeilleet luistella tai luisteletteko aktiivisesti? Kuka luistelee? Tai hiihtää? Hiihdättekö tai luisteletteko? Tervetuloa Esraa myös mukaan. Siellä mä näen, että sulla ei ole mikrofonia, mutta varmaan näkee. Harrastatteko hiihtoa tai luistelua? Se sopii tähän meidän tämän päivän aiheeseen, koska me puhutaan lumesta. Okei. Luisteletko? Okay. Tänä vuonna ei ehti vielä. Ehkä ensi viikolla. Joo, mutta On osaat ehti. luistella. Pitkä aika ei ole luistunut. Eikä pitää uudestaan oppia, eikö niin? Joo. Entäs hiihdätkö? Kauan sitten. Myös aina kaatui. Okei, no niin, joo. Entäs Nori, ootko sä luistelija tai hiihtäjä? En yritä vielä, mutta hän haluaa, koska pieni lapsi myös yrittää Niin, ja he haluavat. sun täytyy kokeilla, koska se on lasten kanssa ihan mukavaa. Sä voit yhdessä opetella, jos ei ole. Et vielä Kyllä. luistele. Joo. Joo, mites Poliina, luisteletko sä? Minä osan luistelemaan. Luistelemaan. Mutta nyt mun luistelimet on rikki, ovat rikki. Ja Okei. ei luistele talvella. Joo, okei. Entäs hiihdätkö? Joo, myös osan hiihtää, mutta ei talvella. Joo, no vielä on talveen aikaa, jos haluat kokeilla. Nyt on ainakin
Jos lunta aika sataa. hyvin. Niin, niin. Oli ihan hyvä aika tuossa vähän aikaisemmin, mutta nyt lumi suli pois. Joo. Joo. No sitten mä vähän epäilen, mites Selin tai Remia, onko teidän kotimaassa mahdollisuus luistella tai hiihtää? Onko Selin, ootko sä kokeillut? Selin on varmaan hetken poissa. Entäs Remia? Moi. Moi. Luisteletko tai hiihdätkö? Mä en osaa luistella. Joo. Koska Indiassa ei ole paikkaa luistelle. Joo. Onko Intiassa jäähalleja? Onko siellä sellaisia stadioneja? Ei. On Joo. Pohjois-Intiassa on paljon lunta paikkaa. Kuuletko sinä Kashmir? Joo. Joo, siellä on Kashmirin paljon. alueella. Joo, Okei. alueella on paljon lunta. Joo. Siellä on erilaisia luistelua. Aktiivia Okei. on talvella. Joo. Joo. Mutta Intia on myös tosi pitkä maa. Joo, mutta mä en vielä mennä Kashmirin. Joo. No ehkä sitten jos tulet Suomeen, niin sitten Suomessa voit kokeilla luistelua. Luistelua Joo, tai kiitos. hiihtoa. Joo. Joo, Mä kiitos. tykkäsin silloin, kun olin nuori, niin tykkäsin tosi paljon luistella, mutta mä en tykännyt koskaan hiihtää. Minusta hiihtäminen ei ole niin kivaa. Puhutaan lumesta, ehkä vähän jäästä myös. Ja aloitetaan lämmittelytehtävällä. Tiedätkö lumi alkuisia sanoja? Jos nyt mieti, jos tulee mieleen, mikä vaan sana, joka alkaa lumi, niin sano. Esimerkiksi, mikä tämä valkoinen iso talo on? Kuka tietää? Lumilinna. Joo, lumilinna. Se on. Joo, linna. Se on lumilinna. Kyllä, se on lumilinna. Katsotaan, saanko mä ton kirjaimen tuolta. Mä saan vähän isommaksi, niin mä pääsen kirjoittamaan. Ei toimi tämä hiiri. Täällä on hidas internet. Niin. Mutta joo, se on lumilinna. Mitäs vielä voi tehdä lumesta? Voi tehdä linnoja. Ukkoa. Lumiukko. Mitä vielä? Lumikinget. Lumi. Okei, joo. Lumikengät, niillä voi kävellä lumen päällä. Kummakaabin. Omaa eikä sanomi, mutta kaabin Kimissä siellä on lumi museo. Se on ihana. Joo. Mikä lumi? Lumi museo. Eikä museo tai museo. Kimissä. Joo. Mä en muista, mikä nimi se on. Se sisään on, se on erilainen made of snow by ice. Yes. Joo. Ja inside. I forgot. Joo. Yeah, mä unohtin. But it's, joo. Se on tosi kaunis, joo. Sisään. Joo. Joo. Se on sellainen
arktinen kauneus lumesta tai jäästä voi tehdä erilaisia. Joo. Puhutaan lumiveistos. Se on niin kuin sculpture. Se on niin kuin lumiveistos. Joo. Joo, lumi sculpture. Joo. In Kimi. Joo. Kemissä. Eli Joo, nyt Kemissä. Pieni suositus, menkää katsomaan Kemin lumimuseo. Joo, Varmasti on upea. Joo. Mitäs vielä? Tuleeko mieleen jotain muita asioita, mikä alkaa lumi-sanalla? Lumityö. Mm-hmm. Lumi hiutale. Kyllä. Ei ole tehty, mutta... Joo. Sitä ei voi tehdä. Se on sellainen, vain luonto tekee, millainen figuuri siitä syntyy. Lumisota. Joo. Joo, kyllä. Ja mitä heitetään, jos on lumisota, niin mitä sä heität? Lumipallo. Lumipallo. Oh. Mm. Lumisota. Ja lumipalloista voi tehdä ainakin jouluna. Jos sinä rakennat sellaisen, mihin sä voit laittaa sitten kynttilän sisälle, mikä se on? Monta lumipalloa ja kynttilä sisällä. Onko se lumivaalo? Lantern. Ei. Onko lumihoteli? Hyvät ideat, mutta se on lumilyhty. Ah, lumilyhty. Mm. Se on lumilyhty. Lantern. Lumilyhty. Joo. Tuleeko vielä lumityö? Siihen liittyy monta konetta, monta laitetta. Millä sä teet lumitöitä? Mulle tulee ainakin ekana mieleen lumilapio. Lumilapio. Sitten lumilapio on se pieni aparaatti, jolla sä laitat Joo. vähän lunta, mutta sitten jos on semmoinen oikein iso, millä sä otat paljon lunta samaan aikaan. Tiedätkö, mikä se on? Lumipeite. Okei, joo. Lumipeite on se, jos on niinku cover, se on niinku paljon lunta. On jossain paikassa. Mutta mä tarkoitin, no me voidaan katsoa, minkä näköinen se on, mutta lumikola. Tiedätkö, mikä on lumikola? Se ei ollutkaan tuttu sana. Mä voin näyttää. Mä luulen, että täällä, jos mä näytän, minkälainen on lumikola. Sieltä voi tulla myös lumiaura, mutta tää on lumikola. Okei, no niin, joo. Joo, ja nyt se aukeaa niin hirmu hitaasti, että ehkä ei mun kannata avata. Sitten on tällaisia. On. Joo. Joo. Ja sitten jos on sellainen, että se on niin kuin auto ja moottori, niin sitten se on lumiaura. Lumikola. Mutta tämä on, ihmiset käyttää lumikolaa. No niin, hyvä. Minä vain tiedän no. Lumikko. Mutta se... Joo, se on uusi sana. Joo. Nyt jos tarvitset, jos sulla on oma kotitalo, niin sä voit käydä hakemassa K-rautakaupasta lumikolana. Joo, tässä tuli jo. Tää on, joku sanoi tämän sanan. Onko lumiranta? Ei. Joku hoppia. Teistä. Joo. Joo. Tämä voi olla jotakin muutakin, mutta jos tulee sellaisia isoja lumi, jos sataa lunta ja siellä tulee sellaisia kauniita, niin joku teistä sanoi lumihiutale. Hiutale, tio. Hiutale. Mutta tämä voi olla, koska tämä on ehkä tällainen piirruskuva, niin tätä voi sanoa myös, se on kide, lumikide. Tuolla on lumikide. Joo, ja tuossa on tuo lumiukko. Tuossa on
ehkä tämä on polku. No, tässä on aika kauniita. Mä en tiedä, onko tällä jotakin nimeä, mutta mitä sä näet tässä kuvassa alhaalla? Voit sanoa ihan mitä vaan. Mä en ehkä tiedä, mitä mä sanoisin. Onko se Miten kuura? kertoisit? Ei Tosin kuura. voisi olla, joo, siinä on varmaan, joo, kuura on niin kuin jos on vaikka puun päällä sellainen peitto, kosteaa vähän niin kuin lunta, niin se on kuura. Ehkä tässä voi olla vähän kuuraakin. Joo. Joo, en tiedä, mikähän se voisi olla. Ehkä joku jäähelmi. Helmi on pearl. Se on niin kuin ehkä jää tekee figuureja, tekee tällaisia helmiä. Mutta kun vesi jäätyy ruohon tai nämä on ruohonkorsien päälle, niin voi tulla tosi kauniita kuvioita. Täällä on. No mitä hän tekee? Hän makaa lumen päällä. Enkeli. Joo, hän makaa. Joo, makaa. Enkeli. Tekee lumienkelin. Varjo. Hän tekee Varjo. lumienkelin. Joo. Hän makaa lumessa ja sitten hän tekee semmoisen enkelin kuvan lumeen. No tämä on, ehkä nyt on ollut vähän tällainen sää. Tämä, kun sä ajat autolla, niin joskus on vaikea nähdä eteenpäin. Niin mitä sä sanoisit, jos sun pitäisi kertoa, millainen sää oli, kun ajoit autolla? Lumimyrsky. Voi olla. Lumipyry. Myrsky. Onko myös lumipyry? Joo, mutta mä laitan tämän vähän tänne kauemmas, koska mun mielestä tässä ei ole lunta, vaan mitä tässä on? Vesi. Niin. Mitä se on, jos on vettä ja vähän lunta? Tosi kylmää vettä. Ehkä vettä ja lunta sekaisin. Mitä Räntä. sataa? Ei. Niin, voi olla räntää ehkä, Lumiräntä. joo. Niin, joo. Lumiräntä. Sataa, joko voi puhua märkää lunta tai sitten sataa räntää. Toi ei ehkä ole hyvä kuva siitäkään, että toi on ehkä jo ihan vettä, sataa vettä, mutta on sellaista kylmää jäätä. Siinä on meillä lumilyhty ja lumipallo. Ja katsotaan, onko meillä vielä jotain. No niin, muistatko vielä, mikä tämä oli? Joo. Mikä No, sen nimi on? lumilokka. Lumikola. Ola. Mä Lumi. sanoisin, että toi on vähän pienempi kuin lumikola. Lumikola on ehkä isompi, että toi on ehkä vielä, olisiko toi lapio? Lapio. Mä Lumilapio. ajattelen, että toi on lapio. Entäs sitten, tämä ei ole lumikola. Lumikola olisi näiden kahden välissä. Mut mikäs tämä on, jossa on moottori? Lumiaura. Joo. Joo, lumiaura. Eli se lumiaura työntää sen lumen pois. Aura oli silloin historiassa, kun maatalossa esimerkiksi hevonen veti auraa, niin se myös voi olla kesällä, jos tehdään peltotöitä farmilla, tehdään peltotöitä, niin siellä myös aura. Hevonen veti. Ehkä traktori tekee sen nyt. Traktori vetää auraa ja sitten pelto on tasainen. Sama juttu tämä aura.
aura auraa sitten lumen pois. Tänä talvena olemme monta kertaa tarvinneet lumiauraa ja myös lumilapioa. Mitäs täällä on vielä? Joo. No toi on ehkä se, että sataa räntää, eikö niin? Joo. Se on ehkä räntä. Joo. Mitäs tässä tapahtuu? Jääkarhu. Joo, mitä sille jääkarhulle tapahtuu? Mitä lumelle tapahtuu? Ehkä nämä kaksi kuvaa täällä. Sitten kun ilmasto lämpenee tai sitten tulee kevät tai kesä, niin lumi menee pois. Sulla. Mitä sä sanot? Lumi sulla. Lumi vyöry. No joo, jos se niinku, jos on joku iso vuori tai tunturi, niin sitten sieltä vuoren päältä voi vyöryä, mutta se voi tapahtua myös ihan talvella, että se ei sula se lumi, vaan sitten se tulee nopeasti alas ja voi olla myös maavyöry, niin sitten tulee kiviä kesällä se vyöry, mutta sulaa, jää sulaa tai lumi sulaa. Joo. Kyllä, siinä on vähän sanoja. Onks meillä on vielä täällä vähän, meillä on paljon näköjään lämmittelytehtäviä tänään. Mitä kaikkea lumessa voi tehdä? Hiihtää. Loistelemään. Joo. Lumessa voi hiihtää ja sitten jäällä voi luistella. Mä kirjoitan vaikka tälleen, että jäällä voi luistella. Mitäs vielä lumessa voi tehdä? Voi tehdä pulkumaakki. Onko Joo. Voin laskea. Joo, voi laskea pulkalla. Joo, voi laskea pulkalla, eli nämä kaksi poikaa laskee, onko siinä tyttö, en tiedä. Nämä laskee, mutta mitäs hän tekee? Lasketella. Niin, sitten tulee vähän pidempi verbi, hän laskettelee. Eli nämä lapset laskee ja sitten tämä nainen tai mies, en tiedä, taikka poika tai tyttö, laskettelee. Ja sitten tässä on vielä yksi ihan hyvä sana, jos sinä käyt kävelyllä metsässä tai sun ulkoilureiteillä on tämä, niin mikä tämä on? Siinä on kaksi jälkeä ja liittyy suksiin ja hiihtämiseen. Latu. Joo, se on latu. Joo, latu. Joo, se on suksien tie, eli sitten kun sä hiihdät, niin siellä on latu. Ja ihmiset ovat normaalisti tosi vihaisia, jos sinä kävelet ladulla. Eli sun täytyy katsoa, että sä menet vähän siellä ladun reunassa tai ladun vieressä, koska sitten on vaikea hiihtää, jos siellä ladun pohjassa on kuoppia ja sä yrität hiihtää. Joo. Selin, sä oot tullut takaisin. Oletko sä hiihtänyt tai luistellut joskus? En mä koskaan tehnyt niitä. Joo. Joo. Haluaisitko kokeilla? Mulle näyttää vähän pelottavalta. Mä olen vain käynyt lumisotaa lumessa ja se on siinä kaikki. Ei mitään muuta. Joo. Joo, mutta se on hauskaa sekin. Tai sitten jos pelottaa nää, niin näillä voi ehkä kävellä. Joo, ehkä auttaisi. Joo, ne on tosi hyvät, jos on lunta ja
puhutaan, että se lumi upottaa, eli jos sä kävelet, on vaikka metri lunta tai puoli metriä lunta, niin on vaikea kävellä, koska jalat voi mennä sinne lumen sisään. Mutta jos sulla on lumikengät, sit sä pysyt lumen päällä ja sä voit kävellä vaikeassa paikassa. Se on ihan, ne on hyvät. En tiedä, oletteko kokeilleet, voiko niillä juosta? Ei ehkä tosi nopeasti voi juosta, ehkä vähän voi hölkätä, mutta ehkä ne ovat enemmän kävelyä varten. No joo, täällä on samoja juttuja. Tuossa on lumilyhty ja lumienkeli ja hän ehkä heittää lumipallon tai menee lumisota. Mutta tuossa on yksi ylimääräinen lumijuttu vielä. Oletko sä tehnyt joskus lumihevosia tai lumiporoja tai jotakin lumifiguureja? Siellä näkyy myös revontulet taustalla. Tai onko teidän lapset tehneet? Joo, mun lumieläimiä. Tyttäreni tykkää paljon hevosesta ja mun mies tekee lumihevonen. Joo. Joo. Ja minä myös nähnyt lumi peikko, kun mumi peikko lumesta. Okei. Okei, joo. Joo, se on vain mielikuvitus on rajana, mitä kaikkea voi siitä tehdä. Sitten kun on puhutaan, tiedättekö minkälainen lumi on hyvä, kun sä teet linnan tai palloja tai hevosia tai lumiukkoja? Kuinka lämmin tai kuinka kylmä lumi sopii parhaiten? Kuinka monta astetta? Minus 2 astetta. Ehkä, joo. Jos on joku, puhutaan, että suojalumi. Eli se on vähän märkää, eli se voi olla ehkä 0 tai -2 astetta, niin silloin tulee hyvät figuurit, tulee hyvät lumipallot ja se on lasten paras sää ja ei ole liian kylmä myös, se on ihan hyvä. Joo, missä sataa lunta? Missä sataa tai missä ei sada lunta? Ihan kuka vaan. Missä sataa? Missä? Onko se paikka vai onko semmoinen Joo. siis paikassa tai kylmää? Miten sanotaan se? Paikka, Joo. niin pohjoisessa, Paik. Maapallo pohjoisessa. Ja mitä? Joo, no voi ehkä sanoa, että maapallon pohjoispuoliskolla. Tai Remia sanoi, että myös Intiassa sataa, mutta ei varmaan kovin semmoisessa niin kuin matalassa paikassa, vaan varmaan enemmän vuoristossa. Onko Remia totta? Joo. Korkea paikka. Joo. Pohjoissa. Joo. Vuoristossa ja sitten jos on Intiasta puhutaan, niin Pohjois-Intiassa. Mutta sä sanoit Selin, että myös Turkissa sataa lunta. Joo, kyllä. Täälläkin sataa. Ja Joo, erityisesti sataako Turkin... Istanbulissa? Joo, no yleisesti sataa, mutta tänä vuonna ei vielä satanut. Mutta joo, erityisesti Turkin itä- tai kaakkoisalueilla
sataa paljon. Itse asiassa mä kuulin uutisista, että jossakin Turkin itäosalla tai kaakkoisosalla oli noin 30 pakkasta. Oho, joo. Joo. Olisi hyvä mahdollisuus, jos olisi kosteaa ilmaa, niin sitten siellä voisi sataa lunta. Joo, aika kylmä. No entäs Mila, onko Filippiineillä lunta jossakin? Ei ole, on aina on. Ei missään. Ei missään, mutta sillä on sillä on vähän niin kuin kylmä paikka, mutta ei sata lunta. Joo, on kylmiä paikkoja tai viileitä paikkoja, mutta ei lunta. Joo. Joo. USA, Yhdysvalloissa, USA on Joo. esimerkiksi Washington, Seattle, Washington ja New York. Joo. Joo, USA:ssa. Se on tietysti myös niin iso alue, että siellä on niin kuin monenlaista, mutta Joo. joo. Entäs, no Kiinassa varmasti on lunta jossakin alueella. Joo. Kyllä, Oh, ja myös Japan. Joo. Kiinassa ihan eteläisessä aika harvoin, mutta kuitenkin koko Kiinassa on niin iso, sillä on se Niin. neljä ajalla, vuoden ajan, joo, selkeää. Ah, joo. Talvilla kyllä saadaan lunta. Joo, ja siellä on korkeita alueita, myös on vuoristoa ja joo. joo, siellä kyllä. Joo, ja Polina varmaan Ukrainassa on lunta, eikö ole? Joo, joo. Ukrainassa myös samassa kuin Helsingissä, mutta talvi on lyhyempi. Joo. Joo. Ja se on ihan mielenkiintoista, koska se on kuitenkin aika paljon etelämmässä, mutta ilmasto on vähän samantapainen, mutta vähän pitkä kasvukausi, koska siellä on niin paljon, tai siellä on mahdollista kasvattaa viljaa. Joo. Joo, entäs vielä, onko joku paikka, missä on lunta tai ei ole lunta? Japan. Joo. Joo, onko siellä Korea. Tai niin kuin, joo, Koreassa ja Ukrainassa, Japanissa, Koreassa. Joo. Onko ne niin kuin lumiset paikat vuoristossa? Jos on vuoria, mountains, onko se niin kuin vuoristossa lunta? Missä? Ja Japanissa ainakin on vuoria, eikö se olekin? Ei, I think, semmoinen kuin ei vuorissa. The vuorissa on mountain or what? Joo, vuorilla. Joo. Vuorilla, okei, okay, joo. I think se on tavallisesti sama kuin winter here in Suomessa. Joo, samanlainen kuin Suomessa Samanlainen, talvi. joo. Joo, Joo. joo. Ja se on juuri, jos on vuoristoinen maa. Niin. Ja se vähän riippuu, milloin talvella, kesällä tavallisesti talvella tai sitten kylmänä vuoden aikana. Joo, ja lumi tekee monenlaisia. Sitten hypätään vähän eteenpäin. Täällä on erilaisia tilanteita. Ja nyt ehkä jokainen teistä voi saada yhden tilanteen. Mä katson tästä vaikka. Tämä voisi olla nyt, Milalla on mikrofoni auki valmiina, niin Mila, jos sataa paljon lunta ja ajokeli, eli se millainen tie on ajaa, se on huono. Sä soitat jollekin henkilölle ja olet myöhässä.
koska on huono sää. Mitä sä sanot? Okei. Okay. Mä soitan. Okei. Okay. Esimerkiksi Joo. tai Vaikka okay. minulle. Joo, tai pomolle voit soittaa. Moi Joo. Maria, huomenta. Olin Milla tässä. Olin pahoillani, että olin myöhässä, koska tänään on hyynossa. Mä en voi ajaa nopeasti. Yeah. Joo, on niin huono sää, en voi ajaa nopeasti. Se on Joo. hyvä. Joo. Koska se on varillinen. On vaarallista ajaa, jos mä yritän No, ajaa joo. nopeammin. Niin, ei ole ehkä aura-auto käynyt ja ei ole puhdistanut tietä. Joo. Joo. No entäs Nori, sun lapset on tehneet lumiukon väärään paikkaan, ehkä johonkin autotien lähelle tai johonkin sellaiseen paikkaan, mihin ei saisi tehdä lumiukkoa. Ja ehkä joku on vähän vihainen. Miten sä selität asian? Hei, olen pahoilleni, että lapseni tehnyt lumiukko. Joo. Mä voin mennä pois nyt, kun se häiritä. Tarkoitatko, että ottaa sen pois? Joo. Joo. Ehkä parempi vaihtaa sanan, että mä voin ottaa sen pois. Joo, ottaa pois. Joo. Niin se ei häiritse sinua. Joo, haluatko lisätä vielä jotakin? Se on riitä. Joo. No sano vielä, että mihin ne teki ne lapset lumiukona? Onko sulla joku idea, mikä se paikka voisi olla, Mihin? missä? Parkkipaikka Joo. edessä. Hyvä. Kyllä, parkkipaikan eteen, autotalliin tai parkkipaikan eteen, se on erittäin hyvä idea. Se on aina parempi, jos siinä on jotakin konkreettista, että mihin se lapsi on tehnyt sen lumiukon. Hyvä, kiitos. Polina, sä haluat kokeilla mennä saunaan ja sit sä haluat saunan jälkeen tehdä lumienkeleitä. Tai voi olla, että jopa haluat mennä avantoon uimaan. En tiedä, oletko käynyt oikeasti, mutta sua vähän pelottaa ja sä yrität houkutella, attract, sä yrität houkutella ystävää mukaan. Mitä sä sanot? Moi Julia. Haluan kokeilla mennä saunan jälkeen avantoon uimaan avantoon. Mutta minä ei en ole ei en tiedä mitä ja what way in what way. Miten se voisi olla, miten? Joo, miten? Miten voi tehdä? Ei. Miten se tapahtuu? Muistin, mitä sanan ne, joo, sanan ne, niin
Sanon ei sinä sano. Joo, Sinulle. ei, muistin, että hän sanoo. Muistin sanoneesi. Ahaa. No jatka vaan, niin mä korjaan sitten. Että sinä osa, tai mitä, osa avantoon uimaan osattiin. Joo. Joo. Mennä. Mennä avantoon, joo. Joo, joo. Voisitko, tai mennäänkö uudestaan? Hyvä. Joo. Joo, okei. Tuosta täytyy nyt sanoa, koska toi on sinä, niin muistin sinun. Täytyy aloittaa tuolla sinä-sanalla, sinun sanoneen. Eli Sanoneen. tämä, Okay. joo, Joo, muistin joo. sinun sanoneen. Ja tämän saman, jos joku ihmettelee, mitä tämä tarkoittaa, niin tämä on muistin sinun sanoneen, niin otetaanpa se tähän, niin tämä tarkoittaa ihan sama muistin tai muistan, että sinä olet sanonut. Toi on ehkä Joo, tutumpi. joo. Joo. Molemmat on hyvä, molempia voi käyttää. Muistin sinun sanoneen tai muistan, että sinä olet sanonut tai muistan, että sinä sanoit. Joo, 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 hyvä. kiitos. Hienoa, kiitos. Sitten Remia, sä olet tosi väsynyt. Sä olet varmasti nyt Suomessa ja sä haluaisit, että joku toinen henkilö tekisi lumityöt sinun pihasta. Sinulla on varmaan iso piha ja paljon lunta pihassa ja ei ole energiaa tehdä lumitöitä. Mitä sinä puhut? Ehkä puhut miehelle. Moi, moi, Maria. Mun kotini pihalla on paljon lunta. Mä haluan mennä ulkona mun autossa, mutta se he ei ei mahdollista, koska pihalle on paljon lunta. Minä yritän, mutta olen nyt on tosi väsynyt. Voitko auttaa minua pois ottaa pois lunta? Joo. Tuntuu. Joo. Joo, okei. Onkin Tämän. todella, joo, todella paljon lunta. Hyvä. Voitko auttaa minua ottamaan pois lumen kaikki tai lumet? Tässä mun mielestä voi käyttää myös Monika. Joo, hyvä. Sä et pääse pois autosta. Hyvä, kiitos. No sit on Selinille. Sä olet kävelyllä ulkona, on satanut tosi paljon lunta ja sun mielestä on raskasta kävellä. En tiedä, mitä sä haluat ystävältä, nyt voit itse keksiä, mitä haluat. Joo. Hei, mä muistan, että me sovittiin jo mennä lenkille huomenna, mutta mä palasin kotiin juuri nyt töistä ja minun piti kävellä tosi paljon ja ulkona on satanut todella paljon lunta, että oli niin raskasta kävellä ja nyt jalkoihin sattuu. Eli sopiiko sulle, jos vaikka kävellään yli huomenna? Eli mun pitää levätä nyt.
vähän. Joo, kyllä, riittävän hyvä selitys. Sopiiko sulle, että mennään kävelylle yli huomenna? Kyllä, joo. Tämä on tällä hetkellä ihan ehkä, tai no ehkä tuossa pari viikkoa sitten oli aika todellinen tilanne, oli niin paljon lunta, mutta nyt on vähemmän. Ulkona on tosi raskasta kävellä ja jalkoihin sattuu tai jalat ovat tosi kipeät. Joo. Hyvä, kiitos. No sitten on tauolle seuraava, katsotaan mitä täällä on. Nyt tänä vuonna ei sada lunta ja on musta maa, varsinkin pimeänä aikana, joulukuussa, tammikuussa. Metsä on tosi pimeä. Mitä sä puhut naapurille? Joo, moi, Marit. Mitä sinulle kuuluu? Tämä musta ilma, tämä musta tunnelma vaikuttaa mun mieleeni. Minusta tuntuu vähän ahdistavalta. Mitä sinulle, miten vaikuttaako se tämä musta ilma sinulle? Ja olet sinä surullinen. Minulle se vaikuttaa ja minusta tuntuu surulliselta. Mä kirjoitan ihan niin kuin sä sanoit. Tän voi sanoa tosi monella tavalla. Minusta tuntuu surulliselta tai se tekee minut surulliseksi tai Teki minut surulliseksi parempi. ei, se on sama minusta. Se on vain eri tapa sanoa. Se tuntuu vähän ahdistavalta. No ehkä siksi voisi olla variaatio, koska täällä on jo tämä tuntuu ahdistavalta, niin se voisi olla, että se tekee. Niin sitten sä saisit niinku monipuolisempia lauseita siihen, jos ajatellaan tekstinä tätä. Ja sinä ajattelet tekstinä, koska sinä olet koomikko, niin sinä joutuu miettimään sitä kokonaisuutta, niin variaatiot on aina hyvä. Vaikuttaako tämä musta synkkä ilma sinuun? Mä laitoin tähän synkkä myös. Se on ehkä sopii, kun puhutaan säästä. Hyvä, kiitos. Sitten mä kurkkaan, onko Esra. Joo, Esralla ei ole vielä tuota mikrofonia. Meillä on vielä 10 minuuttia aikaa ja hypätään näiden tilanteiden yli. Otetaan täältä. Mulla on täällä sekä mielipiteitä että pieniä kertomisia. Niin voi olla, että ihan kaikki ei ehdi, mutta kaikki, jotka haluaa kertoa pienen muiston, jos haluat jakaa jonkun muiston tai tarinan lumesta. Tämä on ehkä enemmän semmoinen abstrakti asia, lumipalloefekti. Se ei tarvitse liittyä lumeen, vaan se on juuri se, Tao sanoit, että lumivyöry. Niin, että jos yksi asia tapahtuu, siitä seuraa toinen asia, ja kun se toinen asia tapahtuu, seuraa kolmas asia, niin se on lumipalloefekti. Eli tulee sellaisia ketjuja, niin jos sulla on joku muisto lumipalloefektistä ja haluat sen kertoa meille, niin voit kertoa. Ja sitten täällä on vielä mielipiteitä, voit kertoa, tykkäätkö tai etkö tykkää lumesta ja onko metsässä yöpyminen hyvä tapa oppia selviytymään. Ja onko lumi ja talvi vain varustelukysymys. Ja sitten täällä on vielä
lumi on hyvä lelu lapsille ja lumi puhdistaa. Niin jos näistä voit valita tai haluat valita jonkun, josta haluat antaa pienen puheenvuoron, niin ole hyvä. Voit ajatella ja joka haluaa puhua, niin avaa mikrofonia. Voit aloittaa. Muutama puheenvuoro meillä on ainakin aikaa kuulla. Siellä on ainakin taolla on mikrofoni auki. Haluatko sä kertoa? Joo. En kuin Joo. ensimmäistä kertaa tulin Suomeen. Silloin oli jouluaikana ja Suomi oli lumi ja jouluvalo peitämä. Se oli tosi ihmeellistä minulle, koska se koko maa oli valkoinen. Ja sinne vielä tämän puut myös. Siinä on se ei niin pimeä, mutta se jouluvalot hehkuvat ja valkoinen lumi kiiltävät auringossa. Mm. Ja se tekee minun vaikutuksen. Joo. Millaisen vaikutuksen se teki sinuun? Ihmeelliset vaikutukset minuun. Mm. Kaunis, tosi jotakin, koska joulu tarkoittaa Kiinaksi pyhää syntymistä. Ja sitten juuri tuntuu niin pyhältä, jotakin puhtaasta. Joo, joo. Ihmeelliseltä. Joo, se on niin kuin, se on puhdas ja pyhä jotenkin. Se teki ihmeellisen, nyt tuolla on yksi ylimääräinen ällä, se teki ihmeellisen vaikutuksen ja tuohon mä ajattelin, että sinne voisi sopia sellainen, tiedätkö sanan, lähtemättömän vaikutuksen. Mitä se tarkoittaa? Lehtimätön vaikutuksiin. Onko Joo. Se vaikutus ei ole kesi koskeltavana, mutta kuitenkin se lähtee jostain muusta. Tarkoitatko Joo. Käsin koskettava on niin kuin hyvin konkreettinen, mutta tämä lähtemätön tarkoittaa sitä, että se ei mene pois. Eli sinä muistat sen. Se on jäänyt sulle mieleen. Tuossakin on, mä kirjoitan tämän jäädä mieleen. Jäädä mieleen, ei lähde pois, lähtemätön. Joo. Pyhä ja puhdas, valkoinen. Joo. Se on kaunis muisto. Kiitos jakamisesta. Onko lisää muistoja tai puheenvuoroja? Mä kurkin, aukeaako jonkun mikrofonin? Haluatko Nori sanoa? Joo. Joo, mistä sä haluat? Muistolumesta. Joo. Ole hyvä. Minulla on onnellisuus muistolumesta ja koska mun lapseni muutin Suomeen helmikuuta ja matkustimme Rovaniemelle ja siellä on paljon lunta ja leikimme lumi, mikä se on, lumipalo ja he tekivät lumiukko. Ja myös mä kustimme myös leville ja kun yritimme
Mikä se on? Se on gondola. Mm, kokeilimme, joo. Joo. Ja koska Levillä on vuori. Mm. Ja kun lumi on, kun siellä on paljon lumi, vuori on tosi kaunis, koska se on valkoinen. Ja lumipeite on vuorissa. Kyllä. Mä laitan tähän näin. Ja se vuori, kun se on Lapissa, niin se on aina tunturi, eli se on tunturin päällä, se lumipeite on tunturin päällä. Eli tämä on se Lapin vuori, tunturi. Ehkä jos joku teistä ei ole katsonut Suomen karttaa, sellaista niin kuin, että kuinka korkeita paikkoja, niin puhutaan, että Suomessa ei oikeastaan ole vuoria, koska me olemme aika tasainen, tai niin kuin Suomi on tosi tasainen maa, mutta tuntureita siellä on. Joo. Ihana muisto myös, kiitos jakamisesta, ja se oli varmasti tosi eksoottista lapselle, kun siellä oli paljon lunta. Hyvä, kiitos. Vielä ainakin yksi muisto tai yksi puheenvuoro ehditään ottaa. Kuka haluaa puhua? Joo, mä haluan kertoa vähän. Lyhyt, joo. Joo, mä myytin myös Suomen kuudes joulukuuna. Mm-hmm. Ja olin iloinen, kun mä nähnyt ensimmäinen lumista. Mä katson ikkunassa lumi sadalunta. Ja sitten kun paljon lunta, menen ylös makan maassa. Teitkö enkelin? Joo, ja teen enkele ja semmoinen kuin leikimän lumista, lumi. Joo, leikimän, joo. Se on tämä. Olin innoissaan, koska Filippiineillä ei ole lunta. Joo. Joo, se oli ensimmäinen kokemus. Ja se oliko se ensimmäinen kerta, kun sä näit lunta joo, elämän aikana? Joo. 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 Ensimmäinen, joo. Joo, mutta, mahtavaa. Joo. Kiva, joo. Nyt olet tottunut ja ehkä joskus toivoisit, että ei olisi niin paljon. Mä leikimän lumista kuin lapsi. Joo, kyllä, ja niin minusta pitääkin se on. Niin. Lumella saa ja pitää leikkiä ja pysyä myös lämpimänä samalla. Joo, kiitos, kiitos Mila, kun jaoit muiston myös. Hei, me ehditään vielä yksi. Meillä on pari minuuttia vielä aikaa. Kuka haluaa vielä puhua? Pauliina, haluatko sinä? Semia, ole hyvä. Minä tai Emia? En tiedä, molemmat mikrofonit aukes, mutta ole hyvä, Polina, puhu. Puhu sinun muisto, jos sinulla on, tai ole hyvä. Joo, minulla on hyvä muisto lumesta.
kun minä olen yliopistossa ja vain aloittaa mene vuorilla, vuorin, vaellusta. Ja me menimme Krimian vuorin, Krimille, joo. Ja se oli niin ihana, kun me olimme kävely vuoren ja siellä se oli toukokuussa ja se oli lämmin, kun se oli 25 astetta, mutta siellä oli lumi vuorella, oli lumi, kun lumi kenka tai en tiedä, paljon lunta ja kaunis kukat kasvavat lumen onko se niin kuin lumen tai lumesta, voi sanoa? Lumesta, joo, lumesta. Se oli krokus. Okei, joo, krokukset ovat ensimmäisiä kukkia, joo. Oh, joo, se oli niin kaunis. Ja myös, mitä... Kiinnostavaa. Joo, tai... Oh. Joo, se oli kiinnostavaa ja varmasti tosi erikoinen, joo. Koska siinä oli kontrasti, niin iso kontrasti. Joo, niin paljon kontrastia. Joo, siellä kukat kasvavat lumen sisästä tai lumesta, niin... Se on hyvin erikoinen varmaan efekti. Joo, ja sao oli lämmimpi, mutta lumi oli maassa. Joo. Lumi oli vielä maassa ja se on, koska se maa on vielä kylmä, niin silloin se on vähän aikaa mahdollista. Joo. Hyvä. Hei. Joo. Kiitos. Kiitos paljon ja olisi kiva kuulla kaikkien tarinat, mutta ehkä meidän täytyy taas tänään lopettaa. Hyvin riitti internet. Minä vähän pelkäsin, että internet ei ole tarpeeksi vahva tänään, mutta selvisimme. Oikein hyvää viikonloppua ja hyvää yötä. Kiitos. Kiitos. Samoin. Kiitos. Kaikille. Hei hei. Joo. Hei hei. Hei hei. Nähdään. No moi. Tervetuloa.